Tässä on Pertti. Hän on supernörtti vailla vertaa. Mutta koska tarinamme kertoo nuoresta ja näpsäkästä muotialan yrittäjästä, on Pertti nyt sittenkin Päivi. Päivin intohimona on muodikkaiden hepeneiden suunnittelu ja ihmiset tuntuvat olevan erittäin kiinnostuneita hänen persoonallisista luomuksistaan. Yrittäjän arki ei kuitenkaan ole helppoa. Kaikki aika kuluu päivittäiseen häsläämiseen. Lisäksi Päivissä tuntuu, että ihmiset eivät ikinä ehdi käydä hänen putiikissaan. Asiakkaiden kehuista huolimatta kauppa ei oikein käy ja Päivin kassalipas alkaa olla tyhjää täynnä. Pian hänellä ei ole enää varaa ostaa itselleen ja koiralleen Markun herkun suolaista maksamakkaraa. Eräänä päivänä kaikki kuitenkin muuttui, kun Päivi sai kuulla assistentiltaan verkkokauppapalvelusta, jonka avulla kaupanteko ja markkinointi hoituisi netissä, myös kansainvälisesti. MyCashflow! Wow! Päivi ryhtyy tuumassa toimeen. Muutamalla klikkauksella hän perustaa itselleen MyCashflow-verkkokaupan. Ja lisää omat tuotteensa palveluun. Muutamia kysymyksiä Päiville tuli, mutta kaikkiin vastattiin nopeasti MyCashflown ystävällisestä asiakaspalvelusta. Sieltä Päivi sai myös hyviä vinkkejä verkkokaupan kehittämiseen. He jopa suosittelivat Päiville taitavaa nettisivujen suunnittelijaa, joka loihti Päivin verkkokaupalle ainutlaatuisen ulkoasun. Päivi on haltioissaan. Hän on löytänyt toimivan ratkaisun tuotteidensa myymiseen netissä. MyCashflow-verkkokaupan ansiosta Päivin yritys kukoistaa. Nyt hänellä on vihdoin aikaa saksia suunnitella valmiiksi uusi mallisto Pariisin muotimarkkinoille. Hyvä Päivi! 3 pistettä ja kohti kansainvälistymistä! MyCashflow. Aidosti helppokäyttöinen verkkokauppaohjelma.